No niin, tervetuloa katsojat uuteen videoon. Tänään kuudes luukku, eli itsenäisyyspäivänä tänään video. Ja tää on tämän viikon viimeinen video. Huomenna sitten jatkuu taas ja totta kai, mutta niinku viimeinen, tämän viikon viimeinen video. Itsenäisyyspäivän video. No ei nyt silleen, en keksinyt mitään niinku semmoista itsenäisyyspäivän liittyvää juttua, niin halusin vaan nyt, no muutenkin ihan toivottavasti hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Tänään mä ajattelin piirtää tai kirjoittaa jokaisen mun seuraajan, mitkä mä löydän täältä YouTuben täältä tilaajakohdasta. Niitä on aika paljon, mutta mulla on yli 1000 seuraajaa, niin kaikki ei ole laittanut niitä niinku sitä juttua päälle, että näkyis nämä täällä. Niin eiköhän aleta laittamaan kirjoittelemaan kaikki mun katsojat nämä näin, niin onpa vähän, en tiedä. Onpa vähän tussit, vähän tämmösiä niinku pehmeet. Katsotaan tuot. Joo, ei näillä tuu mitään. Ei nyt näin isolla. Elikkä Slicks on ensimmäinen. Slicks. Mä haluan jotenkin tätä hienontaa tätä. Että niin. Tontsku YT. Tontsku YT. Herra Fix, kyllä. Herra Fix. Noin. Herra Fix, kyllä. Teemu Halonen. Teme-poika. Indie Pet Shop. Pet Shop. Tässä kestää Lex VN. Video Optica. PTL Official 2020 Harris Tempa piste Jim sekaisin muihin TBP alaviiva Bauli Gun ja Bis Dex Opala Kokkeli Piime Ihmen nimi Iiro XD09. Täältä näyttää tämä nyt, jos näyttää. Aika paljon on siellä. Katsoja. Berliini Munkki. Anton Hymynaama. Anton Hymynaama. Volts. Nyt kun 100 nimeä siellä. Ai että. 100 meikän katsojaa. No niin, sitten seuraava. Aleksi Kinninen. Joos 3. Heikki Hätönen. Fortnite Pro. Tukee Seops.
Tuke se o boboa bo boa boboa. Forti pelaaja 1 2 3 PS se koitus unte unte late FN kerron tonne sen la late FN. No, tuota sitten. Tämä on viimeinen sivu, eli nyt on niinku 200. Nyt on 200 tuota nimiä tässä listassa ja on aika iso. Tuota sitten vielä loppuun asti viedään tämä Mikko Niilivaara. Jumpui 05. Jump. Koho low 8 9 2 Ari Lauri Kivelä Lauri Kivelä valittu ball. Niin mä oon mihinkään enää. Ehkä tuonne vielä Emili Lyytikäinen Kameli Kameli viimeinen Sinostokos. Se on siinä. Se on siinä. Siinä on vähän yli 250, mutta toisaalta puuttuu, tästä puuttuu vielä se 750 nimeä, että mä en voi tietää, ketään siellä on niinku tilannut mun kanava, koska nää on ne, jotka on laittanut niinku tilaajat niinku julkiseksi, niin näkyy tuossa noin, niin mä otin ne sitten tosta noin ja ei siinä tota. Kerro kommenteissa, puuttuko sun nimi tästä näin, en mä tiedä näkyykö tää niinku tota. Mutta joo, tämmönen kutousjakso ja mä pistän tämän seinälle vielä tota, tässä näin, niin tuota. Kiitos kun katsoit videon. Tilaa kanava, jos oot uusi. Ja laita peukku ylös ja kello päälle. Ja eikä siinä. Tää loppuu vielä. Mä kasentasin tämän tänne seinälle ja eikä sinne ihmepäsymään. Morjens!